miksi tätä sitten kannattaisi kehittää? Puhutaan siis erittäin merkittävästä asiasta myös taloudellisesti mitaten. Ja mittaaminen on hyvin vaikeaa. Tiedetään, että vapaaehtoistoiminta tuottaa hyvinvointia niin tekijälle kuin kohteelle. Sitä ei ole näissä mun luvuissa arvioitu mitenkään. Eduskunnassa tulevaisuusvaliokunnan puheenjohtaja Marja Tiura kutsui kansalaisjärjestöjä kylään ja kutsui myös Kansalaisareenaa ja pääsi siihen tilaisuuteen sitten mukaan. Ja hän aloitti keskustelun oikeastaan sillä, että no miten tämä vapaaehtoistoiminta, että miten tämän rahoittaminen niin kuin julkiselle niin kuin mitenkään kuuluu. Että pitääkö mukaan julkisen tällaisesta jotakin maksaa. Ja mä vähän aikaa tietysti ryin ja sitten käänsin asian niin päin, että tietysti voi ajatella niin, että ei kuulu julkiselle. Mutta olisiko viisasta hieman vapaaehtoistoiminnan rakenteisiin laittaa rahaa, jotta tämän tyyppinen toiminta yhteiskunnassa lisääntyisi. Ja luvut on siis tällaiset. Me teetätettiin taloustutkimuksella haastattelututkimus keväällä, eli 1000 suomalaista haastateltiin ja siellä on sitten kaikista ikäluokista eri puolilta Suomea ja miehiä ja naisia sopivat määrät, eli voidaan yleistää koskemaan suomalaisia kaiken kaikkiaan. Ja lukemat pitävät hyvin paikkansa aikaisempien tutkimusten kanssa, eli 36% suomalaisista tekee vapaaehtoistyötä. Eli ihmisiltä kysyttiin, että 4 edellisen viikon aikana, niin millaista vapaaehtoistyötä ne on tehnyt, kuinka monta tuntia milläkin sektorilla. Ne sai niin itse kertoa, että millä sektorilla ne ajatteli tehneensä. Eli jos vaikka joku vanha mies pitäisi miesten painikerhoa, niin onko se nyt sitten senioritoimintaa, sosiaali- ja terveystoimintaa vai liikuntatoimintaa, niin hän on saanut ihan itse miettiä, että miten hän niin mieltää, että mille sektorille se on tehty. Joka tapauksessa kerättiin tunnit näiden 4 viikon aikana, ja siitä kun nopeasti vaikka kertoo 12, niin saa jonkun semmoisen lukeman, mikä kuvaa vuotta, jossa 1 kuukausi olisi vähän niin kuin lomakuukausi. Eli nämähän on kaikkiaan arvioita tehty siis tämmöisen otostutkimuksen pohjalta, mutta kyllä nämä vähän antaa kuvaa ja on tosiaan aikaisempien tutkimusten mukaan hyvin yhdenmukaiset. Keskimäärin suomalaiset tekee 13 tuntia kuukaudessa ja mediaani on 8. Eli siis jos nämä 1,5 miljoonaa suomalaista laitettaisiin jonoon, niin keskimmäinen niistä tekee 8 tuntia. Ja kaikki, jotka olivat hänen toisella puolellaan, tekevät vähemmän kuin 8 tuntia, ja kaikki, jotka tekevät hänestä toisella puolella, tekevät enemmän kuin 8 tuntia. Ja jos tätä lasketaan henkilötyövuosiksi ja jollakin minimipalkalla 8 euroa tunti, niin ajateltaisiin, että tätä pystyttäisiin jotenkin näin haarukoimaan, niin puhutaan tällaisesta summasta jo tässäkin, kun on 36% siis suomalaiset, jotka tekee 2,5 miljardista, joka vastaa noin 5% Suomen kokonaisbudjetista. Ja kun aikaisemmat tutkimukset kertoo, että 36% tekee, toinen mokoma tekisi, jos joku kysyisi mukaan, niin meillä on mielettömät potentiaalit tämän luvun kasvattamisessa, jopa tuplaamisessa. Ja tämän sitten sille Marja Tiuralle kerroin, ja kyllähän asiasta hyvin kiinnostui. Hän on tehnyt tulevaisuusvaliokunnassa kaiken näköisiä, mitä ihmeellisimpiä, erittäin kiinnostavia selvityksiä. Ja tämä vapaaehtoistoiminta tuntuu yhdeltä sellaiselta, jossa nyt sitten seuraava tulevaisuusvaliokunta voisi olla hyvinkin kiinnostunut tekemään kunnollista selvitystä tähän asiaan liittyen. Minkä takia näistä rakenteista pitää puhua? Eli rakenteet turvaa vapaaehtoistoiminnan laatua. Me voidaan verkostoissa tehdä paljon, niin kuin tämäkin tilaisuus on yksi osoitus siitä, että ei tähänkään ole mitään rakenteita tarvittu, kun vaan hyviä tyyppejä, jotka haluaa tehdä jotain yhdessä. Ja sillä pääsee jo pitkälle, mutta että jos ajatellaan, että vapaaehtoistoiminta on kansalaisoikeus, niin kyllä meillä täytyy olla tietyt kevyet, ketterät rakenteet, jotka on pysyviä siinä mielessä, että eivät ole niin kuin projektisidonnaisia. Ja sellaisia me tarvitaan ja sellaisten eteen yhdessä työskennellään. Tämä on vanha kalvo. Kertoo siitä, että meillä on Eurooppa-tasoinen verkosto, jossa esimerkiksi Kansalaisareena on Suomen edustajana. Sitten on yhteiskunnassa kansalaisyhteiskuntapolitiikan neuvottelukunta, joka miettii siis 3. sektorin asioita laajassa mittakaavassa, josta vapaaehtoistoiminta tuolla osallisuusosassa on yksi. Ja sitten meillä on tämä kenttä, joka on täällä tänään hyvin edustettuna, joka tekee yhteistyötä, joka myös tarvitsee tälle pörinälle enemmän mahdollisuuksia, enemmän tilaisuuksia tavata toisia ja luoda tätä sektoria kehittää eteenpäin. Laitan vaan toinen vielä siihen. Sen lisäksi Suomessa toimii nyt eduskunnassa vapaaehtoistoiminnan tukiryhmä.
henkilöt, jotka ovat nähneet vapaaehtoisesti tämän asian tärkeäksi, kokoonnumme muutamia kertoja vuodessa ja erilaisia asioita viedään eteenpäin. Tällä hetkellä ihan tästä, kun tänään pääsen takaisin työmaalle, niin alkaa tällainen pieni kysely, jonka tuun teillekin kaikille lähettämään vapaaehtoistoiminnan hallinnollisista, lainsäädännöllisistä, byrokraattisista esteistä, joiden poistamisessa tai vähentämisessä eduskunta voisi olla aktiivinen. Eli tämä tukiryhmä toivoo, että tällaisia esteitä kerättäisiin. Mehän on vähän niitä joskus jo kyseltykin, siis esimerkiksi vaikka, että kuinka työttömällä voi olla vaikea saada työkkäristä lupaa tehdä vapaaehtoistyötä ja millaisia verotuksellisia esteitä meillä on palkita vapaaehtoisia edes jollain risteilyllä tai mitä täällä lounaita nyt mainittiin tänään, niin ne olisi hyvä kartoittaa ja eduskunta sitten voi niiden eteen työskennellä. Nyt tietysti on vaalit tulossa. Tämä asia, vapaaehtoistoiminnan asia pyritään saamaan kaikkiin vaaliohjelmiin. Tavoitteena on, että vapaaehtoistoiminta tulee myös uuteen hallitusohjelmaan. Sitä kautta siitä voidaan rakentaa politiikkaohjelma, jossa myöskin sitten on mahdollisuus puhua rahasta. Ja sitten kun päästään vielä sinne tulevaisuusvaliokunnan työskentelyyn, niin ollaan tätä ylätasoa, poliittista tasoa saamassa mukaan tähän yhteiseen keskusteluun. Kansanedustajat on myös kiitettävällä tavalla ottanut heille toki jotakin sellaista, että heillä on niin mahdollisuus itse kokea ja nähdä ja kuulla teidän toimintaa ja vapaaehtoistoiminnan hyviä ja huonoja puolia siellä käytännön työssä. Mutta tästä näkyy myöskin se, että tämä on siis ehdottomasti hyvin horisontaalinen asia. Eli jokaisen ministeriön toimialaan tavalla tai toisella kuuluu vapaaehtoinen toiminta. Useinhan he siis jakaa jotakin rahaa tai tekee muutoin yhteistyötä, mutta meillä oli tällainen tilaisuus alkuvuodesta, niin valtiovarainministeriötä lukuun ottamatta, joka tietysti on tässä ehkä aika merkittävässäkin roolissa tai pitäisi olla, niin ei ollut silloin paikalla, mutta kaikilla muilla riitti kovasti tarinaa. Eli me pyydettiin kaikkia heitä kertomaan, että millä tavalla vapaaehtoistoiminta liittyy heidän ministeriön arkeen, ja siitähän ei meinannut tulla loppua millään. Eikä ne asiat siellä Euroopassakaan kovin erilaisia ole, että vaikka Suomi näiden rakenteiden osalta, vapaaehtoistoiminnan ja laadukkaan vapaaehtoistoiminnan rakenteiden osalta on vielä aika kehitysmaa, niin hyvin pystymme siihen keskusteluun, mikä Euroopassa on tällä hetkellä meneillään, niin osallistumaan. Eli sellaisia keskeisiä asioita, mitä Euroopassa ajetaan, on se, että vapaaehtoistoiminnalle tulisi saada tällainen valkoinen kirja. Tarkoittaa sitä, että olisi tämmöiset kansalliset suositukset siitä, että miten vapaaehtoistoiminta pitäisi järjestää. Vapaaehtoistoiminnan näkeminen oppimisen areenana, erittäin tärkeä siis nuorten, ihan kaikkien, mutta siis siellä olisi paljon mahdollisuuksia siihen, että miten vapaaehtoistoimintaa voitaisiin erityisesti kehittää ja tarkastella tästä näkökulmasta. Kansainvälisesti vertailukelpoinen tilastointi ja sitten just nämä tukirakenteet ja laatu. Että vaikka meillä on hyvin pitkälle vietyä vapaaehtoistoiminnan tukirakennetta, vaikka nyt Englannissa, niin ihan samalla lailla siellä on kuitenkin niin kuin samantyyppisiä uusia haasteita, niin kuin Suomessakin Euroopan talousalueena vaikuttaa vapaaehtoistoimintaan. Ikääntyminen, tämä vapaaehtoistoiminnan tämmöinen niin kuin yksilöllistyminen, eli se, oliko se nyt se neppari vetoketju esimerkki, ja se, että meillä on todella tulossa ihan uusi sukupolvi tällä hetkellä, siis koskaan ei ollut niin paljon eroa nykyisten 20 ja 60 välillä kuin tällä hetkellä, että millaista elämää oikeasti, millaisessa todellisuudessa elää 20 ja ne 60, jotka nyt tekee päätöksiä niin kuin näiden 20 päämenoksi, niin meillä on todella tulossa uudet ajat, myös vapaaehtoistoiminta. Ja niin se on joka puolella Euroopassa, eli kaikkialla etsitään uuden tyyppisiä ratkaisuja vapaaehtoistoiminnan kehittämiseksi ja elämänä pysymiseksi.